He-Man ja maailman olen Adam, olen tämä on Kringer, peloton ystäväni. Minulle annettiin nämä uskomattomat voimat päivänä, jona sanoin, vain kolme muuan ja maailman harmaa kallon tähän Skeletorin vastaan. No niin, jengi. Tämä näyttää hyvältä paikalta. Osko, haluu paikalta. Paskaa vittu. Vittu. Per paskaa naama. Sinä vittu. Kyllä tällä ei oo sinulle vittua.